Everything is black and white until you open up your eyes to see the fire that's burning bright. Kuuluuko puhes? Aha. Veli kaatui, vittu. Älä veiti. Vai tuo slipper? Onks toi slipperillä? Oh. Ammuin sen juurtiin lankastarilla, mitä? Mitä vittua? Sä oot MVP, ok. No käske sen tulla tänne, niin mä vedän sitä vittu mennessä takas ja palates levyhyn. Come on, I still have an old recording where you're using one shot kill. Can you please show it? I would like to see. Ei vittu sinä. Joo, nyt kaatu peli. Nice. Why you crashing me, Yellowstone? Tom pitäis kyllä vittu hakeutua hoit. Mitä vittua, miksei mun aseet vaihtunut? On vasten tahto. Tään teitä turpaan. Miks täällä tyypit juoksee teitä karkuun? Onks tää joku... Varmaan täällä tulee exploja saatana nenänpää. Nyt mäkin ymmärrän. Onkohan nyt tulee one shottia mitä Sorry, babe. vitun noobi. Sitten heillä on vittu koko servu siellä mäen päällä, mitä vittua. Niin. But some people... Siinä. Millä kortilla sä oot? Sorry, honey. Mikäs vittu se on? But people like you have ruined this game. Vai mitä hermes? Typerät sekopäämmät on päästetty tänne mod-menu keimaamaan. Sitten mitä bängereitä. Niin että vittu mitä bangers. Mitä tuo? Jumala millaisia eläimiä oikein istuvat ammoskelossa. Hei mitä vittua nyt? Ai juma. Revaammat. Okei. Kiitos. Itch. Ai vittu. My nipples are cold. I'm covering them up. Koomassa ja kyvyttömänä ei ole siistiä hypätä toimitukseen ja hävitä huijauksella. Joo, vitu hyvä. Varautunut tää Joina on meidän kanssa samassa tiimissä. Gargano ei puolue. Niin, mä sitten kattoo sun. Gargano, no party. No ei myssi.
Vai? Unable to join, there was an error joining Red Dead Online. Jää vittua. Mitä helvettiä? Tää saa menittekö? I'm stuck. Step bro. Joo, Slay. Puhuu Go Girls. Oh no. Hei, tää tulee nyt vittu puukottaa mut. No, Santi, you kill her. I don't kill just. Ei vittu, täällä tulee slipperityyppi. Auta. Siis pitääks toi olla speedeillä vittu? Ei. Siis kato nyt miten toi slaidaa. Nyt tulee Dynyn puolesta. Eihän tuo Dynynpo vielä enää oo. On. Ei ole. Liekkikö? Ei, ihan normi povi. No mikä toi on? Rapido. Mitä tässä tapahtuu? Mä oon seinän läpi. Complain about rapid fire when you have 7 people in Piki, you suck, Piki. Holy shit. Puto, yeah. I can come 7 people today. in your post. Yeah, I fly Madrid today. Send me the location, I fly today. Madrid. Let's go. Porque It's heat aggression. Is it heat aggression? Your brain's not work. Rapido. suck dick. No. Go use Rapido on woman pussy, bitch. Suck dick. Instead this game. Fuck it. Suck dick. What dick? Where's your dick? To suck? I don't found your dicks to suck. I found only Pink fuckers in town. Hey. Oh yeah, they are absolute fuckers, motherfucker. Mitä Nice to see you, bitch. Wait. You miss me? Nice to see you too, Santi. Missed you. Did you guys win? The shame if they lose with 7 people. Hey. Tossa. Tony, we went 7 people on Castle and I were negative KD. Oh, it's... Sorry. Wrong. Damn. Yep. Nyt He shows his true face. No niin vittu. Mitä nyt? Yeah, that's enough of this loser for me. No joo, mut... Oh shit! Sä just teet? Your daddy here. 37 stopniu. What, you son of a bitch? All of you cheating. No, we are not. Niggers. Ei muuta kuin hyvää työtä.